Niin, morjesta vaan, Valaksi taas täällä ja tänään ollaan taas autiotalo videon parissa. Eikö tää osa 3? Täällä on 4 muuta tyyppiä mun mukana. No mä sultan sitä pultit tähän. Kannattaa. Kun kävi ihan samoin. Autiotalo asuu. Tää on tällainen aika pieni. Mä en tiedä, tää on joku uusi pahvelaatikko. Keittolevy. Ujuma. Tuot saa karhua. Hei, kattoko tuolla kaljaa? Ketä? Täällä on kossu. Älkää nyt tipu. Ilu, älä nyt. Tää on pökku pieni. Mitäs tää? Mitä? Täällä on sänky. No ja niitä juniorisipsejä. Hieno sänky. Kuka uskaltaa mennä makaamaan? Ei kannata mennä makaan. Hei, joku on asunut tän hetki, sit ne on uusia tuotteita. Ja se ei ollut viimeksi tasan kuin sieltä sortsit. Jätä ulkojolkinet eteiseen puolelle. Ei tämän poikan toinen käyttö. Ylös. Valeks menee eka se kuvaa. Mä oon tukana. Hei nyt! Oh my god. Tää on vähän pienempi kuin se sun tokaosa. Tää on kuinka tällainen. Mitä täällä on jotain? Sitten tuolla on tosiaan tuoli, mistä mä viime videossa puhuin. Sohvi. Tuolla on toi spraymaali. Hei, kuka tulee tänne? Mä. Mä kyllä lähden, koska mun suussa tuntuu, että ei pysty hengittämään. Oot aika likapakka. Voidaan vaikka mennä. Ja täällä haisee. Mä voi olla vikaa. Täällä on paljon raikkaampi ilma. Tää on muuten siellä. Tossa on toi autiotalo. En mä tiedä, se näkyy kovasti. se häkkijuttu. Niin toimis mä viime videossa olin trickshotin kanssa. Sitten tuolla on koirahäkki. Mä näyttää sen teille. Tuolla on koirahäkki. Ihmeet tää videosta, tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa, mitä piditte videosta. Se ois moro.